Ruoveden yhteiskoulun lukio toimii ajanmukaisissa vuonna 2003 peruskorjatuissa opetustiloissa. Lukiossamme on erinomaiset opiskelumahdollisuudet muun muassa musiikin, kuvataiteen sekä erilaisten liikuntaharrastusten puolesta. Jäähalli sijaitsee koulun pihapiirissä ja muut liikuntapaikat, kuten urheilukenttä, ovat käden ulottuvilla. Hyvä yhteishenki on koulumme avainsana, mikä näkyy yleisenä viihtyvyytenä opiskelun arjessa. Ruoveden yhteiskoulussa on vuodesta 1999 lähtien toiminut ratsastuspainotteinen lukio, jossa on mahdollisuus yhdistää ratsastus osaksi lukio-opintoja. Ratsastuspainotteisuus on tuonut lukioon uusia opiskelijoita eri puolilta Suomea ja rikastuttanut koulun elämää monin tavoin. Ratsastuksen opetuksesta vastaa yksi maamme suurimmista ratsutalleista, Ruoveden ratsutalli, joka tarjoaa upeat puitteet laadukkaalle harrastukselle ja tavoitteille. Opiskelijalla on mahdollisuus suorittaa perinteisten lukiokurssien ohessa yhteensä 6 este- ja kouluраtsastuskurssia. Lukio järjestää lisäksi hevosten valmentajan ammattitutkintoon tähtäävää koulutusta yhteistyössä Pirkanmaan aikuisopiston kanssa. Lukioon kauempaa tulevilla opiskelijoilla on mahdollisuus asua tallin läheisyyteen rakennetuissa vuokra-asunnoissa. Opiskelijalla on mahdollisuus ottaa tallille oma hevonen mukaan tai vastaavasti huolehtia esimerkiksi hoitohevosesta. Lukio-opinnot ja ratsastusharrastus muodostavat Ruovedellä toimivan kokonaisuuden ja koulussamme lukio-opinnot aloittaakin joka syksy ratsastuksesta kiinnostuneita opiskelijoita eri puolilta Suomea.